Tervetuloa Pyyri Veikkausliiga ennakoihin. Paikalla niin Koposen Timppa, KuPS kannattaja ja sitten Mikko, SIK kannattajana. Moro! Kaksi aika kovaa nippuu. SIK:lla oli vähän huono kausi viime kaudella ja teillä harmittavia tappioita siihen loppuun, ettei sinne ihan korkeammalle paikalle päästy. U-2009 Veikkausliiga-kausi. Mitä ajatuksia? Mikko? No, sanotaanko, että viime kaudesta ei voi kuin parantaa ja nyt niin kun joukkojen rakentelu on paremmalla mallilla kuin viime vuonna ja on paljon parempi, niin kun, paremmassa jamassa joukkue kuin viime kaudella, että niin kun alkukaudesta. Että mä en tiedä kuinka pahasti mä jinksaan, mutta ainakaan huonomin ei voi mennä kuin viime kaudella. Ja siis Seinäjoellahan on kivoja uutisia, että on tullut tänään ilmeisesti toi kausikortti myyti ennätys. Kyllä, joo, elikkä että hienoa, että futis kiinnostaa niin Seinäjoella. Että varsinkin vielä tommosen kauden jälkeen, että tosi hieno juttu. Kyllä, onnittelut siitä. Kiitos. No sitten, Koponen, KuPSi. Kyllä, todella odottavin ja innostunein mielin siinä mielessä, että europelejä on taas kesällä odotettavissa. Mutta myös samalla pelko perse siinä mielessä, että Suomen kappi meni aivan plörinäksi. Niin kuin varmaan kaikki tässäkin pöydän ympärillä tiedetään. Ja tässä kun nyt höpistään, niin 2 viikkoa on suunnilleen kauden alkuun aikaa ja 2 reenipeliä KuPSi vähän jäljellä ennen sitä, eli tulevana sunnuntaina KuPS SJK ja sitten on vielä AC Kajaani. Että toivottavasti Honsu saa niissä peleissä, niin palaset loksahtaan kohilleen, että ollaan valmiina, kun 3. päivä huhtikuuta Ropsi tulee kylään ja Veikkausliiga alkaa. Kyllä. Oman joukkueen tavoitteet. Milloin sä oot tyytyväinen? Aloittaa Koponen susta. No kyllä, tässä on muutama vuosi puhuttu siitä, että sitä HJK:ta pitäisi ihan kunnolla päästä haastamaan ja roikkua siinä mukana sinne kauden loppuun asti, mutta toivotaan, että näin käy, mutta kyllä mä luulen, että ihan ei siinä pysytä vieläkään mukana HJK:n kyydissä. Toivottavasti olen väärässä, mutta kyllä se mitali sieltä otetaan pois kuljeksimassa taas europaikkaa, että se on kyllä se minimitavoite, vaikka nyt kumminkin on, bronssi tuli viime kaudella, niin joku voi sanoa, että ei ne himmemmät mitalit enää kiinnosta niin paljon, mutta kyllä toi käppi varmaan tuohon HJK on valitettavasti vielä niin on niin pitkä, liian iso. Pitkä. Mutta pelataan nyt silti toki taas kerran ensin. No Mikko? Kyllä se tavoite on siellä niin kuin europaikoilla, että kun tuo Suomen kappi nyt meni kuin meni, niin se on top 3. Se on. Joo. Tavot. Sinne on tunkua, sinne on. Mutta sitten mietitään nyt oikeasti, jos mietitään niinku molempia teidän joukkueiden niinku Suomen kappia ja niinku tavallaan valmistautumista tähän kauteen. Sanoisin, että ei välttämättä ole ihan niinku briljerattu tässä näin. Että tavallaan, että jos me katsotaan viime vuotta, niin Ropsi oli kova heti alussa. Se oli jo talvella niinku näki jotain tiettyjä asioita, mitä ne hakee. Ja sama ei voi sanoa tällä kaudella kummastakaan, että oikeastaan mun mielestä kummastakaan teidän joukkueesta ja Mikko. No siis Suomen kapissa meidän ongelma oli maalinteko, ei pilkuista sisään, ei niinku millään sisään, että pallohallinta meillä on, sillä keskikentällä pitääkin olla mikä meillä on, mutta siis niinku sit 20-30 päästään, niin sit loppuu keinot, että me ei vaan saa sit sisään sit palloa. Niin kyllä selvästi niinku hankintalistalla pitäisi olla, jos ei ole niin ihmettelen kovasti, mutta pitäisi olla vielä hyökkääjä, sit niinku selkeä kärki. Ja sitten pari laituri vaikka avuksi siihen. Niin. Nimenomaan. No Koponen. Joo, no tosiaan siis Suomen Cupin peleissä niin puolustushan vuoti aika maan perusteellisesti, niin kuin Reinikainen aikoinaan sanoi. Ja erikoistilanteet omassa päässä, niin aikamoista myrkkyä. Ja sehän huipentui sitten siihen viimeiseen Cupin peliin, tai lohkovaiheen peliin Ropsia vastaan. Missä 2-0 johto suli viimeisen 10 aikana 3-2 tappioa. Mut kyllä Honsu on saanut täksi kaudeksi hyviä palasia, eli topparipari Diallo, Pirttijoki, Ilveksestä Issa Tiav keskikentä keskustaan. Ja myös tuollainen jokerikortti Tommi Jyry, väkkärämäinen keskikentä moottori. Niin mielenkiintoista nähdä, mutta kyllä siellä on niinku materiaalia kyllä ihan riittävästi, että kyllä noilla pitää tulosta tulla ja niistä saada sellainen niin kuin toimiva kokonaisuus aikaiseksi. Kyllä, ja siis olihan niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin KuPSin jengi on aika hyvässä vireessä, mutta tavallaan niin kuin, tai siis
joukkueen palaset pitäisi olla kohillaan, mutta ei ole vaan saanut Honsu jotenkin sitä niin kuin vielä ainakaan. Kyllä, ja nyt on vielä pienet loukkaantumistakin, sieltä on miehet tulossa takaisin, että niin kuin Diallo ja Rangelin pitäisi olla kunnossa kauden alkuun, ja Issa Diawara ehkä missaa muutaman pelin siinä, mutta kumminkin, että tällä hetkellä ei ole ainakaan pahempia loukkaantumishuoliakaan. Kyllä. Ehkä tämä kausi on silleen erilainen, että kun tietysti sarjajärjestelmä muuttuu, niin ehkä ei tarvii välttämättä olla ihan heti alussa niin, kuin niin skarppi. Tavallaan, että koska sä pääset niin kuin niihin jatkopeleihin, on se varmaan se tavoite. Tyyppisesti, että totta kai voitot niin kuin vaan tuo lisää voittoja, mutta niin. No mutta sitten, Mikko avasikin jo pikkusen niin kuin oman joukkueen niin kuin hankintalistaa ja tarvelistaa. Missä sä näet, että Kupsin niin kuin hankintalista pitäisi mennä tällä hetkellä? No kyllä, niin kuin on sanottu jo monta viikkoa sitten Kupsin leiristä, että kyllä hankinnat on tässä näin, että tuskin sinne tulee enää mitään eikä tarvikaan. Että kyllä se on nyt hankittu, niin kuin mä sanoin, noin 4 nimeä muun muassa, niin muutenkin on suht vahvan niin kuin pohjan lisäksi, niin en usko, että tulee. Tietenkin aina kovia pelimiehiä, olisi kiva saada joukkueeseen, mutta pitää aina muistaa myös ne realiteetit. Että ootko, koet sä silleen, että painet on enemmän Honsulla kuin pelaajilla? No, niin, no eiköhän niitä ole kummallakin aina paineita. Mutta mielenkiintoista on se, että Honsuhan on suosinut viime vuosina sitä 4-3-3 tai 4-2-3-1. Takti tai formaattia, ja viime kaudella parissa pelissä hän koitti sitä kolmen topparin systeemiä. Joo. Muun muassa PS Kemille Kupsi hävisi viime kaudella 2 kertaa, ja sitten siinä kolmannessa kohtaamisessa niin lähdettiin 3 topparilla. Et en tiedä, onko tulevalla kaudellakin ehkä jossain vaiheessa sitä 3 topparin systeemiä, mutta itse näkisin mielellään kyllä sellaisen kokeilun jossain vaiheessa, että 3 topparia, siinä olisi Pirttijoki, Tapi Manga ja Diallo. Sitten wingbackkeinä Murillo ja oikealla Immi Niskanen. Niin. Ja sitten keskeltä keskustaan kolmikko Pete Pennanen, Saksman, Ajarna ja kärkeen Rangeli ja Rasse Karjalainen. Kyllä. Siinä voisi olla, mutta toki antaa Honsun päättää. Mä vaan näen päiväunia täällä. Tuossahan tuli aika syvällä vaativa analyysi, mutta kyllähän toi on se moderni pallo tällä hetkellä. Mitä Mikko sä koet sitten, että jos miettii niin kuin SIK:n tilannetta, missä sä koet, että SIK:n vahvuudet on tällä hetkellä? Kyllä se on keskikentällä se vahvuus. Siellä on Mosa, Mehu, Sergei, siis paperilla siis aivan uskomaton kolmikko. Kyllä. Keskikentälle. Sitten se vaan pitää saada toimimaan se niiden yhteispeli. Et ne, onko ne, oliko hakapeli eka peli, kun ne oli kaikki samaan aikaan kentällä. Et niin se vaan pitää saada toimimaan se keskikenttä siinä. Mutta sitten tavallaan toi on ollut vähän samanlainen, että se pitää saada toimimaan, niin oli vähän jo ongelma viime vuonna. Et niin. Tavallaan että materiaali oli silleen paperilla todella todella kova, mutta sitten lähdettiin sekoilemaan, pistettiin coachia ulos pari kolme otteeseen ja ehkä ei olisi ihan kaikkia kannattanut laittaa ulos. Niin kuin tälleen sivusta katsojan ajatukset. Mutta Niin, mikä siinä on sitten ollut, ettei se ole lähtenyt toimimaan? Niin, sanoppa se, että ei sitä, en tiedä, että mikä siinä on. Että nytkin just Suomen Cupin matseissa Vepsu-peli ihan täysin meidän peli, meidän hallinnassa. Vepsu teki maalit, me missattiin kaksi pilkkua. Sitten no, Ropsi-peli, siellä nuoret jätkät tuli ja vei kyllä meidän miehiä aivan niin kuin halusi. Että, niin kuin. Niillä on kyllä ihan törkeä hyvä liike niillä Rovaniemen jätkillä. Oli sitä ennakkoluulottomia jätkiä. Kyllä. Siis, vaikka kyllä nostaa hattua. Kyllä. Hyvin tyyppejä. No hei, anteeksi. Ei kun olin vaan kysymässä, että kun mainitsit VPS-peli, niin ne on tietysti alkavalla kaudella taas kerran Vepsu-pelit niin merkattu SIK:n kannattajalle niin kalenteri, mutta tuliko Veikkaus ja otteluohjelmasta tai muita pelejä, mitkä oli niin saman tien silleen niin SIK:lta, niin mitä katoit niin kalenterista? Että no ne on ne, siis Pohjanmaan derbyt. Totta kai, se on selvä. KPV ja Vepsu-matsit, ne on ne. Kyllä, ja varmaan myös HJK on vierailu niin no niin, seinällä. Kyllä. Ja molempiin suuntiin HJK. Nimenomaan. Että kun nyt täällä päin asuu itse, niin. Niin, kyllä. Aivan. No miten sitten, onko sulla ollut jotain, mitä kyllä, mä oon merkannut, koska kysymys tuli tuolta noin, niin oletetaan, mitä Kupsi on kattonut. Silloin kun Veikkausliigan ottelu, mä tulin kyllä Helsingissä asuvana Kupsin kannattajana, niin kyllä mä tietenkin kattelin sieltä, että äitien päivänä HIFK:n Kupsi täällä Helsingissä ja sitten äiti viedään jalkapallootteluun. siitä en tiedä, mutta keskikesällä sitten niin kaksi Kupsin vierailua täällä pääkaupunkiseudulla oli lauantai-pelit herkulliset HJK ja Honka viikon joo. välein ja sitten elokuussa tietysti perjantai-peli Tammelassa, niin Ilves Kups, niin se saa aina kyllä, veren kiertämään. Kyllä, siis Tammela on jotenkin niin säytti meistä kaikin kyllä. puoli. Mennään sitten tähän vielä teidän niin kuin pelaajistoon. Ketkä sä koet, että on esimerkiksi SIK:n vahvimmat pelaajat tällä kaudella? Sä puhuit keskikentästä, mutta olisiko siellä jotain muita niin kuin sen keskikentän lisäksi?
Mille niin ainakin kannattaa, että niin antaisi vähän odotuksia? Siis nuoret jätkät, Håkan, Strengi, Maksimo Tolonen, jotka niin nyt Suomen Cupin matseissa osoitti kyllä, että niin jätkiltä löytyy. Ja kyllä tota, niin, niitä kannattaa seurata tällä kaudella. Tolonen on ollut aivan huippu näissä Suomen Cupin matseissa. Se vähän taantui viime kaudella, kun se, sillä oli niin paljon vastuuta siinä, niin. Nuori jätkä. Niin, se vähän taantui siinä, kun tuota, oli loukkaantumisia ja näin, mutta nyt ainakin fysiikkapuolikin on niin kuin sillä lailla SIK:lla kunnossa, että kujalla siellä on. Ja totta kai kollektiivinen vuosi nuorille jätkille lisää, niin kyllähän se pitäisi näkyä myös niin, sitten peliotteissa. Mitä sitten sä nostaisit silleen niin kuin KuPS yllättäjistä? No, en mä tiedä yllättäjistä, mutta tota, se pitää sanoa, että pakko vastata vielä tuohon tärkeimmät osioon, niin tota, kyllä niin kuin Papa Diallolta odotetaan topparina, niin odotetaan kyllä todellista isänä otteita, että niin kuin peli avaamisessa muun muassa, että joo. Tabi Manga esimerkiksi, niin isoja ongelmia kyllä niin kuin pelin avaamisessa, että Diallolta sellaista niin kuin isänä otteita ja puolustuksen ohjaamista sun muuta, ja sitten tietenkin keskiakselistalta pakko nostaa aina Pete Pennanen, että pelasin sitten vähän siellä enemmän vasemmalla tai sitten ihan keskellä, niin erittäin tärkeä kaikin puolin, ja tota, sitten Rangel, se on mielenkiintoinen hahmo, se on silloin kumminkin ihan hyvät niin kuin tollaset aihiot, tuollaisen target-pelaamisen, että hän pystyy pitämään palloa, ottaa se haltuun ja jakaa siitä, että vielä kun vähän kliinisyyttä viimeistelyyn, niin siitäkin voi tulla ihan hyvä, että tota, siinä on kumminkin hyvä taito se, että kun joudutaan heittämään välillä vähän pidempiinkin palloa, niin pystyy niin kuin voittamaan niitä ja ottaa haltuun ja suojaamaan, että ne ei tule heti saman tien takaisin sieltä. Että. No missä ne koette, että on KuPSin haasteet tällä hetkellä? No kyllä se on se, kyllä mä sanoisin, että se puolustuspeli, että se pitää kyllä saada kuntoon. Esimerkiksi ihan alkaen Otso Virtasesta, että viime kausi oli aika hapuilevaa, että kaukana oli se toissa kauden Virtasen todella lähes niin kuin virheetön kausi. Että niin. Viime kausi oli kyllä aikamoista hakemista ja hapuilua, mutta tota, Virtanen parantaa otteitaan ja se varaa hyvästä rakentaa tietysti, mutta kyllä toi niin kuin esimerkiksi erikoistainen puolustaminen noissa Suomen Cupin peleissä, niin kyllä siihen varmasti, se on aivan varma, että siihen on keskitytty kyllä sen Cupin pelien jälkeen ja tullaan keskittyä vielä näissä reenipeleissä ne kauden alkuun, että tai, niinhän se ei voi mennä, että niissä helisee melkein koko ajan. No Mikko, SIK-haasteet. Maalin tekeminen. Tällä hetkellä se on, siis se on jotenkin niin vaikeaa, että ja sitten se, että meidän pitää saada se voittamisen kulttuuri takaisin tuonne Seinäjoelle, että ennemmin oma SP-stadionille ei kukaan tullut niin kuin hakemaan pisteitä tai niin. Se oli semmoinen paikka, mihin oli niin kuin vastustajat tuli vähän sillä, että vähän joutuu sinne pelaamaan, että sieltä kyllä. Hirveän helposti ei pisteitä lähtenyt. Nyt viime kaudella ne tuli vähän sillä, että me pelättiin sitä, että taas kun me menetetään kotona pisteitä ja, niin, ja nyt nämä tota, nämä treenimatsit, mitä ollaan pelattu ykkösen jengejä vastaan, mä en tiedä onko sillä haettu tota, niin sitä, että voitetaan, niin saadaan sitä voittamisen kulttuuria takaisin, mutta niiltäkin on tullut pannuun nyt sitten. Niin, aivan että, niin. Että tota, niin se voittamisen kulttuuri pitää saada takaisin Seinäjoelle. No sitten puhutaan vähän liigasta vielä tämmöset. Meillä on tämmönen kysely ja sitten totta kai katsojat voi miettiä kanssa niitä omia vastauksia, mutta tota, niin, top 3 jengit. Tällä kaudella? No kyllä mä sanoin, että HJK, KuPS ja sanotaan, että se Honka, että tota, järjestystä en sano, mutta sanotaan näin. Mikko? Top 3, jos kaikki tähdet osuu nyt kohdalleen ja me saadaan toi bomba toimimaan, niin kyllä me ollaan siellä top 3. Sitten mä sanon Ilves ja kyllä mun pitää se KuPS sanoa, valitettavasti. No mites sitten toi bottom 3? No aina nousi jengit, että KPV, HIFKi ja sanotaan nyt se Maria Hamina, kun se oli niin lähellä sitten. Niin viime vuonna. Kauden, niin, meidän lisäksi niin. Oli siellä. Mitäs sitten? Mä sanon tuonne peräpäähän niin myös tuon HIFKi KPV 2, kun mä sanon tota siihen sitten tota Vaasan, koska menettänyt pari hyvää pelimiestä, muun muassa Hakola lähti Honkaan ja kun mä kattelin, mitä muita jengejä siinä voisi olla tarjolla, niin jotenkin mä tulin siihen lopputulemaan, että en mä löydä. Lahtikin on vahvistunut ja näin päin pois. Mä sanoin, että Vaasa on siinä, niin kuin, sanotaan kolmanneksi liipasimella. Ei välttämättä liipasin, mutta sanotaan, että kolmanneksi viimeisenä. No, no sitten tota, niin, 3 parasta pelaajaa teidän mielestä liigasta tällä hetkellä. Aloittaa. No kyllähän se pitää KuPSin miehenä Pete Pennanen nostaa ehdottomasti. Ja mä en nyt lähde nyt parhaita niin muista jengistä ruotimaan, mutta sanon kaksi omasta mielestä kiinnostavaa, mitä mä oon seurata, niin tota, se kiinnostaa aina tällaista niin paluumuuttajat, ketkä palaa niin kuin kotiinsa ja Daya Sjölund vihreälle saarelle takaisin kyllä. Vuosikausien Ruotsissa ja muuallakin olemisen jäljiltä, niin tota, erittäin mielenkiintoista nähdä, että miten hän pystyy tota, paljon vaihtunutta joukkuetta niin kuin kipparoimaan ja
viemään eteenpäin siinä keskikentän tasapainottavassa roolissa. Ja sitten sit mä sanon kyllä, mä dikkaan, vaikka ei Kupsissa aina ihan onnistunut, mutta Hakola oli kyllä Vepsussa, niin siinä oli paljon hyvää. Ja nyt vielä Hongassa, niin voi olla vielä hedelmällisempi maaperä Hakolalle, kyllä. Niin Hakolaa tulee kyllä katsottu, että he on hieno oikea jalka kyllä, että keskitykset, vaparit, sun muut laukaukset, niin on kyllä, lähtee kivasti. Kyllä. Mikko? No, pakko nostaa karjalaisen Rasse. Kyllä. Valittiin maajoukkueeseenkin nyt. Ja sitten ketähän mä nyt sieltä sanoisin? Sanotaan nyt vaikka pakko nostaa Vepsusta HJK on lähtenyt Joonas Vahtera. Joo. Tää tulee olemaan Joonakselle varmaan tosi hyvä kausi, mä uskon. Ja sit kuka vielä kolmas? Kyllä se Pennanen, kyllä sekin on. Joudun vähän peesata tässä. Mutta. Ei se mitään. No sitten Veikkaus maalikuninkaaksi. Mikko? Mä kun ajattelen, että vanha kunnon Timppa Furuholmi. Katohan, kova. Oho. Kova haku. Oho, ei sitä koskaan tiedä. Ei tiedä. No kyllä. Sitten. Kyllä mä heitän tuon Rasseen. Ei sitä kausia Rasse heittää paljon maaleja. Kyllä. Toivottavasti pääsee pelaamaan sentterin paikalla. Joo, mä samaa mieltä. Mua vähän harmittaa, että siellä viime kaudella saatettiin vaihtoa ja vaikka mitä. Siis siellä oli koko ajan oli uhka päällä. Kyllä, mutta sanotaan, että nyt rupeaa verkko heilumaan. Se käy vähän tuolla maajoukkueessa herkistämässä paikat ennen kuin kausi alkaa. Ja toivottavasti ei tule sinkkisessä kotiin sieltä. Nimenomaan. Että ehjänä sieltä kotiin ja sitten verkot heilumaan heti Ropsiin vastaan. Hyvä. Ei siinä, niin lähti terveestä Rasselle ja muillekin. Niin katso, jos te olette eri mieltä tai haluatte kommentoida muutenkin video, niin tohon alle vaan. Ja sitten ei mitään, kattokaa meidän muut kausiennakot ja niitähän piisaa. Kiitos ja ensi kertaa. Moi! Moikka!